Tervehdys vapottajat. Arvon vapottajat. Täällä Mikan kanssa ollaan tämmöisessä sosiaalisessa kanssakäymisessä. Aiheena meillä nämä Tesyin T18 650 paristot eli akut, mitä mä laitoin sille vähän tuossa muutaman kappaleen testattavaksi. Ja nyt Mika on saanut siellä videon aikaiseksi ja tarkoitus tässä olisi nyt sitten, että käydään vähän läpi, että mitä siellä oikein tapahtuu. Oliko sulla, Mika, jotain pientä esipuhetta? Joo, eli tosiaan testailin noin Tesiyt ja verrattuna VTC4. Tällä kestää yksi VTC4 ja toinen VTC4 kuoli, elä ottaa loppuun, kun vastustaa. Tesiyt säilyy ehdittää. Ja ei ihmettäisi. Okei, hyvä. Ei mitään, polkaistaan video tästä käyntiin ja katsotaan ensimmäinen pätkä siitä ja analysoidaan sitten sen jälkeen. No niin. Elikkä nyt olisi toi venttaustesti. Mulla on pari näitä Tesyin akkuja. Siitä on VTC4 verrokkina. 0,25 ohminen pakka, 0,2 ohminen, 0,12 ohminen, 0,09 ohminen ja 0,05 ohminen pakka. Elikkä testaillaan. Nyt aloitetaan tällä sarjan kytketyllä kelkalla. Sitten mulla on rinnan kytketty kelkka sinkkuakku venttausta varten. Elikkä aletaan pulssittelee ja tsekkaillaan, koska akut alkaa lämmetä ja mitä näyttää dropit. Kaikki on ladattu täyteen nämä akut. Elikkä tässä pitäisi olla 8,4 volttia. Tää kyykkää tonne 6 volttiin asti. 25 ampeeria nyt. VTC4 paikoillaan. Lämpeää jo vähän. Joo, kennot kuumenee aika reilusti. Sitten kokeillaan tällä Tesiyllä. Tesiyyn parilla. Kyykkää 5,8 volttiin, eli snodisti enemmän kuin VTC4. Tesiyt pysyy kylmänä. VTC4 vähän lämpes 25 ampeerin kohdalla. Nää pysyy kylmänä, eli hyvä. Sitten 02. No niin, Mika, siinä oli nyt ensimmäisen pakan kanssa vähän poltettu akkuja, että mitäs minkälainen fiilis siitä? Joo, eli ihan ensimmäisenä huomasin tuon volttidropin. Elikkä VTC4 kyykkäsi sinne 6 volttiin ja Tesiy kyykkäsi sinne 5,8 volttiin. Eli
enemmän, mutta VTC4 lämpäsi huomattavasti. Tai ei nyt paljon, mutta sillä, että kädellä kuitenkin tunsi. Kun taas vesi pysyy kylmänä, niin kuin pitää. Joo. Eli tässä kysyttiin hetkellisesti, eli siitä lähtien kun nappia painetaan, niin 33 ampeeria kysyttiin akulta. Sitten kun se kylkkää sen 2 volttia, niin siellä ei ollut enää noin 27 ampeeria. Joo, okei. Okay. Eli toisin sanoen hivenen enemmän droppia, mutta kestävyyttä sitten taas vähän enemmän Tesyin puolesta puhuen. Hyvä, ei mitään. Jatketaan pätkää eteenpäin ja katsotaan mitä seuraava osuus tuo tullessa. Se tuppi. ...27 ampeeria. Lämpöä. Lämpöä tosi snadisti. Kyykkää 5,5 volttia. Ei lämpää pahasti edes. Sitten otetaan VTC4. Viiteen 5,6 volttiin kyykkään. Lämpöä vähän. Lämpöä, joo. Sitten vaihdetaan matalampi ohminen pakka. Elikkä nyt tulee se 0,12 ohmia. Neljäkymmentä ampeeria. Nyt lämpöä ja reilusti. Joo. Laita pausi. Niin kävi vaihtaa turvakengät jalkaan. Painan näitä vähän, että jos jotain tapahtuu. En usko, että kuuluu kameralle, mutta täältä jo tulee akkunesteitä. Joo. Mut ei vielä räjähä, mut kyllä tää on selkeä ventauspiste tää. Kyllä toi VTC4 kestää sen 30 ampeeria, mitä lupaakin. Mutta 38 ampeeria alkaa olla liikaa.
Ei oo kuitenkaan tulikuumatkaan vielä, mutta täältä on jo nesteitä tullut. Ei oo tullut nesteitä. Toi on sitten vissiin jotain muuta mähnää. Sitten laitetaan tesiyt sisään. Kyykkä ja 4,25 volttiin. Lämpää huomattavasti vähemmän kuin VTC4. Semmosia 7 sekunnin pulleja. Nyt tulee jo savua akuilta. 38 ampeeria. Täältä tulee savua jo. Kuitenkin ehjä vielä, eikä ole edes kovin kuuma. No niin. Eli 38 ampeeria. Katsotaan, saisiko vähän savua akuilta. Lämpää, mutta ei oo kuumat vielä. No niin, siinä käytiin pari pakkaa läpi. Käydään vähän niitä. Eli tässä tosiaan meillä on 2 pakalle ei tapahtunut mitään. Ja sinänsä mitään lisättävää. Mutta sitten tämä 3. pakka oli 12 ohmia. Niin tässähän pysyttiin jo hetkellisesti nappia painassa 70 ampeeria. Ja tyyppien jälkeen se otti sieltä 38 ampeeria. Oliko se 38? Joo, se taas vissiin 38 joo. Niin silloin tässä vaiheessa alkoi käymään ja loppuu kuumana. Ja akut alkoi lämpäämään ja vaihdut kyllä. Ja ei ole enää niin todellakaan turvallista käyttää, että jos mulla olisi Nexus, mä en helvetissä käyttäisi. Joo. Aika haluaisi kädessä pitää. Joo. Kyllä se rupeaa olemaan vähän niin kuin hazardia meininkiä kyllä. Niin. Tossahan mä vaihoin turvakengät jalkaan ja painoin noita akkuja. Ei ainakaan naamaa päällä. Joo. Mitä sä arvioisit niin nyt tämän VTCn ja sitten näiden Tesyin suoritukset keskenään tässä vaiheessa? Tässä vaiheessa VTC lähti jo kuumenemaan selkeästi, kun korkea kädenlämpöä kohtaan. Tesy pysyy siellä kädenlämpössä. Eli rasittu selkeästi vähemmän. Joo, okei. Tesy, mitä mä kattelin noita käyviäkin, niin Tesy kyllä nopeasti enemmän niissä käynnissäkin, mitä siinä oli Samsungia, LGtä, Sonylla verrattuna. Joo. Mutta sitten kestää pidempään. Joo. Elikkä selkeästi kyllä kestävämpi on, mutta se pyykkää. Okei, jos mä ottaisin tässä vaiheessa tähän ruudulle nyt näkyviin vielä tämän käyrän, missä näkyy tavallaan nyt sitten se, että tämä Tesy kyykkää vähän nopeammin. Ja nyt tässä kuvassa niin näkyy tavallaan, että se käyrä pikkusen niin nousee tavallaan sen piikin jälkeen. Niin voiko tämä yleensä olla mahdollista? Periaatteessa kyllä. Se jotenkin vaan niin tuntuu, se niin ikään kuin näyttäisi niin siltä, että se akku saa lisää virtaa, mutta onko se vaan niin joku rebound? Tavallaan, että se käy niin siellä kyykyn pohjassa, jonka jälkeen niin se pikkusen palautuu siitä.
Joo, akku on, akku on sillä lailla jännä, että mä en ole mikään akkukemisti, niin mä en osaa sanoa, että mikä ton tekee. Mutta akku on vuosia. Joo, okei. Okay. Hyvä, hyvä. Nyt aletaan päästä sitten niin tähän niin sanottuun maukkaaseen osuuteen tästä videosta. Niin nyt siellä tulee sitten pari seuraavaa pakkaa. Siellä oliko se 0,09 ja 0,05, jos se muista ihan väärin. Niin katsotaan vähän että mitä siellä tapahtuu. Ei muuta kuin eteenpäin pääsemme mummo lumessa. Sitten seuraava. Seuraava akkupari. Niin. Kyykkää jo 8 voltista 4,22 volttiin. Nää kyllä vieläkään kuumia oo. Lämpöä kyllä. Ehkä about 40 astetta. Sitten siirrytään seuraavaan pakkaan. 0,8 ohmia. 0,7. 50 ampeeria. Nyt tulee akuilta savua. Näkyy. Alkaa olla jo aika kuumat. Niin kun näkyy, niin savua. Ehkä jotain 70 astetta lämmintä. Täältä ei oo ainakaan tullut vielä nesteitä. Ei oo täältäkään. Kuumia nää on. Sitten siirryt 50 ampeeria. Savua tulee kans. Haisee. Kyykkää alle 4 voltti. 3,5 volttia. Ei oo yhtä kuumat kuin VTC. Ei oo täältäkään tullut vielä nesteitä pihalle.
siinä käytiin nyt sitten seuraavaa vaihetta pikkusen läpi ja mentiin sitten jo sinne 0,08, 0,07 lukemiin. Ja mitä siellä tapahtui? Tässä kysyttiin hetkellisesti akulta 105 ampeeria. Eli aika hyviä lukemia. Työn jälkeen siellä näemme, mitä muistan, mitäkin nyt oli. Aika hyviä lukemia ja näytelmäisen näköiset kymmeniä. Reilusti esiin tuli vieläkin lentotiloissa perässä. Hyvä. Kertoo siitä kestosta. Ja aika kuumottavaksi meni jo pulssikin. Joo, kyllä se ilmeitäkin tossakin jo katselin, niin kyllä se huomasi, että tämä jännitysmomentti alkoi olla aika korkealla siinä, että mitä siinä tulee käymään. Tässä tosiaan mulla alkoi tämä settikin jo kuumana. Mulla oli tuossa 76 amppia setti. Ja en hoksannut samalla työtä, kun mulla alkoi olla näin, mutta mitä se sieltä kysyy settillisesti. Siellä on mennyt niin kuin seuraavallakin on ollut 116 amppia setin läpi. Niin yllättävän hyvin nekin kestää näköjään. Joo, sulla olikin vähän ongelmia sen fetin kanssa. Sitten vielä tuosta, kun jatketaan videoa vähän eteenpäin, niin siellä fetit rupesi kärymään ennen kuin saatiin tesiyt savustettua nesteet ulos. Et se, en mä nyt mitenkään halua kehua niitä tesyyn pattereita, mutta siis niin eihän Mikalla vehkeet kestä, kun patterit on niin kovat. No ei vaan. Sitten tuossa välissä 3 uutta festivaaleilla se suurin sanalla on kätty, että ei enää antanut virtaa ollenkaan läpi. Mutta siinä jatketaan seuraavaa. Joo, jatketaan seuraavaa pätkää ja katsotaan mitä siinä tulee sitten tässä viimeisessä. Että siellä rupeaa sitten nesteet roiskumaan nyt. Sitten seuraava pakka, joka on 0,05 ohmia. No ei todellakaan ole enää niin kuin tässä vaiheessa turvallisia käyttää. 70 ampeeria. En uskalla enää kuin ihan vaan pulssittaa pikkusen savua. Ja kyykkää 2,7 volttiin. Tulikuumat. Katsotaan saadaanko venttaamaan. Tulee jo aika reilusti savua ja haisee. Täältä on tullut nesteet pihalle. Kuoriutuu eristeetti. Sieltä kuoriutuu eristä. Venton. Tuossa on eristeen palaset. Kyllä noin yllättävän pitkään kestää venttaamatta, mutta tosiaan
menee helvetin arvaamattomiksi. En ikinä käyttäisi yli tuon 30 ampeerin. Nyt toi pinnikin on entinen. Sieltä alkoi sitten tapahtumaa pikkuhiljaa. Joo. Eli tässä kysyttiin jo akuilta 168 ampeeria hetkellisesti. Toi alkoi mennä jo aika kuumottavaksi. VPC-nolokat oli kuumat. Siitä toinen akku ventto ja tai eriytys tuli sinne akkukäyttöön. Ja kun mä yritin ottaa akku irteksi, niin siellä se pinni kosketti sekä plussaa että miinuksaa. Eli oiko kulku. Siitä otin noin piihdyt avuksi sitten ja otin siitä muovista, kelkon muovista kiinni, että ei vähän painettua sitä ja toisesta päästä akku irte, niin en saanut sitä sormilla sitä akkua. Ja Se aika hyvin roiskas savua siinä kohtaa, kun sä koskit siihen akkuun. Sä itsekin säikähit aika paljon. Joo. Se kato meni oikosulkuun ja se, jos olisi, tai sen takia mä palkasin sitä sinne paikallaan. Jos mä olisin vaan jättänyt sen, niin se olisi vaan jättänyt. Niin. Sain sen kuitenkin rajatella pois sitten. Vesillä on päässyt testaamaan tuolla pakolla, koska se eriste suli siihen akkukelkan pinniin. Eli se ei antanut minkälaista kontaktia saa käyttää. Siinä oli muovi. Ja mä viilolla hieman sen puhuttavaksi, mutta ei auttanut. Se ei vaan lähtenyt pelaamaan. Joo, mutta eiköhän tässä nyt liikuta joka tapauksessa jo semmoisissa luvuissa, että ei niinku yksikään käyttäjä toivottavasti ei lähde niinku näillä akuilla koittaa kuitenkaan ihan tossa määrin. Et kyllä Joo. Ja nyt meillä on sitten, vaihdetaan sinne rinnan kytkettyyn kelkkaan ja sitten yksillä akuilla eteenpäin. Eli siellä on nyt sitten ne täyteen ladatut akut vielä jäljellä, että nyt vissiin katsotaan sitten, että mitä ne kestää. Jep. Hyvä, ei muuta kuin pistetään video pyöriin. No niin, eli toi toinen tai sarjaan kytketty akkukelkka kuoli. Mä viilalla yritin putsailla mutta se ei enää pelaa. Eli siirrytään tuohon yhden akun venttaukseen. Mulla on eka toi VTC4 tossa. Niin. 17 ampeeria nyt. 20. Tää kenno on kuollut näköjään. Näyttää nolli. Eli kuoli. Sitten tää on täyteen ladattu, tää yksi tesiy. Tätä ei oo vielä käytetty tässä. Eli lyödään tulille ja katsotaan milloin toi sinkkuna lämpää. Kyykkää aika helvetisti. 4,2 voltista 1,7 volttiin ja pakka on 0,09. Mutta pysyy kylmänä. (0,08 ohmia. Akku ei lämpää. Mulla on koko ajan nappi pohjassa. Ei tapahdu mitään.
ei kuumene. Siirrytään sitten tuohon 0,05 ohmiseen pakkaan. Eli 40 ampeeria, se mitä valmistaja lupaa. Lämpeää hyvin lievästi. Settikäryä. Joo. Pistä poikki. Eli lopputulos. Yksi ventannut VTC4 ja toinen on ehjä. Mut mä veikkaan, pitää katsoa kuoliko tääkin nyt kuitenkin. Saattaa olla, että ei ota enää latausta vastaan. Nämä ei ventannu. Eli kyllä mä aika lailla uskaltaisin sanoa, että nämä on 40 ampeerin kennot. Nää kesti sen silloin kun sarjassa tulitteli. Käyttäjille, jotka ei hirveästi akuista tiedä, niin mä sanoisin, että älkää vedelkö noita matala-ohmisia pakkoja. Vaikka ei siinä ole mitään pointtia mennä alle 0,1 ohmi, eikä edes sinne 0,1 ohmiin. Vapotelkaa turvallisesti. Tää ei todellakaan ollut mikään turvallinen testi, mutta nyt ei saatu mitään räjähyksiä aikaan kuitenkaan. Eli nämä akut toimii niin kuin niiden pitäisikin toimia. Jos näillä on tilaa ventata, ei ole suljetussa tilassa, niin nämä ei räjähdä. Jos akkunesteet pääsee vapaasti valumaan pihalle, niin kuin tämäkin, tästä tuli nesteet pihalle, mutta tää ei räjähtänyt. Eli tuolta plussapäästä on tullut nestettä vaan jonkun verran ja eristeet suli. Eli nämä on sinänsä turvallisia akkuja, mutta jos tää lyödään suljettuun meksuputkeen tai boksiin, niin on mahdollista, että räjähtää, kun sieltä ei pääse höyry ja nesteet pihalle vapaasti. Jees, eikä siinä, keep on vaping. Semmosta tällä kertaa. Niin. Eli tuossa sinkkuakulla 0,08 ohminen pakka. Siinä kysyttiin 42 ampeeria akulta hetkellisesti. Mä katson mitä se oli. Joo, se on 0,08, 0,07. Joo, eli 46,6 ampeeria ja siitä miinus 1. Ja 0,06 ohmisella pakalla 84 ampeeria. Ja 46 ampeeria me vesi ei tämmöinen edes vielä. Elikkä toimii ihan normaalisti. 0,05 ohminen pakka, 24 ampeeria. Alkoi petti kärrylemään, koska toi jo 75 ampeerin petti. Sitä oli kuormitettu niin kuin melkein tunnin ajan. Ja enemmän kuin mitä sen pitäisi kestää. Eli ei mikään ihme siinä, joku kolmin käteen ja kolmin. Joo. No jos nyt, sä nyt aika hyvin noissa varoituksia tuossa jo annoitkin tuossa videolla. Mutta ei sitä varmaan voi niinku korostaa kyllä tarpeeksi, että ei niiden kanssa leikkiä kannata. Et sen takia me tehtiin tää testi täällä, että sitten teidän ei tarvitse niitä testejä tehdä siellä kotona. Ja pahimmillaan sitten päätyy sinne Iltalehteen näiden räjähtäneiden kapistuksien kanssa. Ja siellä nyt sarjaksia 0,3 on ihan turvallinen. Siinä kysytään, mitä se nyt olisi.
Niin se on varmaan jossain siellä 3 ja 40 ampeerin välissä silloin. Ei se on ollut 28 ampeeria sarjavuotti. Eli 3,3 ohjaa ja aika matala sarjavuotti. Mä itse käytän, vaikka mulla on lipo, jossa on 350 amperia ja niin ei nyt siltikään tarvitse 0,3 ohjaa. Joo. 0,4, 0,5 on vielä helvetin kova. Silloin se pilveen aikaa. Mitäs tämmönen niin Matti Meikäläinen, niin kuin minäkin, joka käyttelee sitten vaan näitä tällaisia Sigelejä ja Vapmodin bokseja, niin niin se vissiin taitaa aika pätevä paristo olla. Et kun mä oon itse, mitä mä oon käytössä ainakin huomannut, niin jos mä itse vertaan nyt sitten, mulla on noita Keep Powerin jotain paristoja ja sitten mulla on niitä Sonin VTC4 ja sitten Sampalta sitä 25R, niin mä oon huomannut kestävyydessä kyllä sen, että kyllä melkein pari tuntia antaa niin päivää lisää sitä vapotteluaikaa. Joo. Mä tosiaan huomasin, kun mä käytin testissä näitä VTC4 tesiä. Mä löin nää laturiin, niin tesi oli, mä avaan tosta ton. Elikkä tesin pari oli 3,87 volttia. VTC4 3,64 volttia. Elikkä selkeä ero kestossa. Joo, sen mä niinku huomasin ihan niinku käytössäkin, että kyllä ne tosissaan Tesy itse niinku sanoi, että he on patentoineet tämän kennorakenteen, mikä siellä on. Ja kyllä se niinku näyttäisi nyt vähän siltä, että kyllä ne jotain hyvää on saanut aikaiseksi. Kyllä. Jos otetaan tällainen niin koulupojan arvosana niin 4–10, nyt kun otetaan niin tämä koko akkurepertuaari tässä mukaan, niin sä kerran jo sanoit niin sen, että et niin tiedä, että onko tämä välttämättä se paras akku markkinoilla, mutta ainakin yksi niistä parhaista. Mutta mikä olisi niin tällainen niin arvosanaksi puettuna, niin mitä sä antaisit? Kyllä mä tällä antaisin 9 tai 8. 9 tai 8? Joo. Okei. No niin. Eli VTC näkemänkin, mitä mä oon nyt 2 vuotta sen ollut paljon, niin en mä siltikään antaa sille kukasin. Joo. Kyllä minäkään sanoisin, että se sille voi sanoa. Mutta mistä tulee vähän miinusta, niin toi, että se kyykkää. Mä teistin enemmän kuin VTC4. Niin justiinsa. Sitten jos tarvitaan esimerkiksi 25R, se kyykkää myös vähän enemmän kuin VTC4. Mutta se kestää. Elikkä se on turvallisempi. Niin kuin tuota silti on turvallisempi kuin VTC4. Mä ainakin on testin perustamassa. Joo, ja kyllä se turvallisuus pitää niin tässä hommassa kumminkin olla niin siinä etusijalla. Että enemmän se, että se on turvallinen kuin se, että sitten saa miettiä, että koska pauksetta. Mutta esillä suosittelisi paljon niin kuin retuloita. Siinä ei pysy ampääroja, se ei kyykää. Se on TCTC-konnattari. Eli se on kokoinen turvapaviilu. Joo. Ja sitten tulee akkukäs. Että se kestää niin kuin sanonut pari tuntia pidemmän kuin se 4 voltti. Joo. Pari tuntia tulee elinaika. Tulee niin elinaikaa. Joo, mutta ei siinä mitään. Eiköhän me voidaan laittaa tää homma tässä nippuun. Kiitos teille kaikille, että jaksoitte katsoa. Ja no, tiedätte mistä paristoja saa. Kiitos Mika sulle ennen kaikkea siitä, että riskeeraat oman nahkas siellä meidän kaikkien muiden edestä, ettei tarvi niiden kanssa leikkiä. Iso kiitos sulle ja Ei mitään, mutta no niin, katsotaan. Täytyy laittaa sulle lisää niitä pattereita tulee, sä tuhosit niitä omia VTC4, niin täytyy lähettää sulle muutama tesyi sinne vielä. no niin. Hyvä. Ei mitään. Kiitti. Moi.